niin, pyssy pamahtaa ja aivan tasapäisesti lähdetään. Ja pienellä erolla Bretit ensimmäisenä, mutta eipä ole siinä kyllä kovin paljon eroja. Kyllä Brett loukkaa. Nyt ottaa Bretit pikkasen kaulaan, nousevat ensimmäisenä altaasta. Döppöset lyöpi vähän sen vastustajille, mutta nyt Bretit tulee Englannin mennä. Harrastuksia ei tarvitse. Ja näin, pyssy paukkaa, Joni laukkaa ja Joni Juntunen painuu ensimmäinen vesihautaan. Se on tuttu paikka hänelle, siellä hän viihtyy, mutta hän ei jää nautiskelemaan enempää. Vaan painelle Toni ja Turun pihemmästi vastaan Eukkosella, antaa äkkiä kyyti. Sitä ilmitellään selässä. Tottunena siihen toimeen ja vauhtia riittää Jonille vuodesta toiseen kannattaa. Taas maailmanmestaruus Suomeen. No niin, ja sitten muistakaa, sitä menee täydellä. Ja näin jatkaa lähtee liikenteeseen. Ja ottaa tulosta kannustusta. Ja auttaa se. Ja siellä ei nimittäin pitkään minutella tekee sitä niin hyvä, hieno hyppy! Jaksa vielä seuraava! Minuutin kello. Ei ollut, yritettiin saada pikkusen lähtö maaliviivan alla.